Video. Sanopa terve. Terve. Mitä Tami teit? Minä syön tätä toisinaan. Älä syö liikaa. Sanota väädettuiva. Väädettuiva. Sauva. Sauva. Sano me sauva. Me sauva. Me adituiva. Me tuiva. Tapi. Kerropas, miksi äitillä on hienot vaatteet päällä, kun äiti tekee pipareita. Korut ja kaikki olettu kaulaa. Sanopa. No, siksi, että äiti haluaa kaunis. Niin. No niin. Miksi ei? Topi, sano terve. Terve. Hän taas myö takaisin tonne olkkariin. No niin, sano hei hei. Topi. Hei hei. Hei hei. Ja sitten Tommi sanoo hei hei. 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 Viikuta. Viikuta. Hei.